Suomen alueelle sisään. Veto lähtee ja siellä repeää. Yleisö Ria Burgarak siirtyy 1-0 johtoon. Ian Mitchell turnauksen avausmaali. Käynnissä Tolvanen. Maalitili avaamatta, kuten tässä on kerrottu. Tolvanen heittää kiekkoa kohti maalia ja siinä se menee! Se menee maaliin tuolta nolla kulmasta! Ja Eli Tolvanen avaa maalitilinsä loistavaa! Sanoo itsensä irti siinä ratkaisuhetkellä Dobsonilta ja se avaa Suomelle 2-2 yhtä vastaan tilanteena. Nopeasti se muuttuu 2-2. Talvitie jättää. Utunen vetää! Ja Utunen vetää kiekon verkkoon! Suomi välieriin! Kanada on lyöty! Kanadassa 4-43 jää jatkoaikaa pelaamatta. Suomen pelaajat lähtevät juhlimaan tuonne Kanadan maalin taakse. Sensaatio on valmis! Toni Utunen maali.
myöskin irtokiekosta verkkoon ja 1-2 kavennus on tosiasia. Suomen alueelle nyt on toisella puolella täysin vapaata, siinä kiekko myös pelataan aivan vapaana, seisoo Josh Norris siellä. Jokiharju kiekko maalille, ruuhka on, ja sieltä sirkalta sinne, ja sinne se menee! Suomi ottaa 3-2! 1-2, kuitenkin pohjalla vielä! Kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness for above. But if you close your eyes, does it all move?